IMDb-arvosana on 6,2, illalla esitetään televisiosta nostalgisiakin tunteita herättävä tarinassa rikkaiden asuttaman pilvenpiirtäjän palvelusväki saa kuulla rakennuksen omistajan syytäneen heidän eläkerahansa pyramidihuijaukseen. Tämä puolestaan johtaa siihen, että on aika ottaa oikeus omiin käsiin ryöstökeikan muodossa, komediana ryöstökeikka naurattaa harvoin ja hahmojen välinen sanailukin heilahtelee tyhmän ja huvittavan välillä. Toiminnallisena torniseikkailuna elokuvassa taas rikotaan logistiikan uskottavuusrajoja, yhteen hahmoon kiinnittymättömänä viihteellisenä kerrontaana Murphy tietää arvonsa, sillä hän sai elokuvasta 7,5 miljoonaa dollaria. Studio olisi halunnut elokuvaan vielä yhden loppua selventävän kohtauksen, mutta Murphy vaati siitä 500 000 dollaria lisää, joten se jäi kuvaamatta. Elokuva esitetään kutoselta kello 21.00. Alla traileri, tulevat lähetykset.